Moikka vaan kaikille! Tänään tulee video, jossa mä rakennan, tai siis sisustan talon tavaroilla, mitä mä inhoan. Eli tänään tulee mun inhokkitavarat, kaikki siis, mistä mä en tykkää, tää on mun mielestä rumi, niin mä laitan ne tänne taloon. Ja mä sanon tähän alkuun sen, että jos sä tykkäät jostain näistä tavaroista, niin mä en silleen tarkoita, että sulla olisi huono maku tai jotain, että joillain tavaroilla on vaan syy, miksi mä en tykkää niistä. Mä voin vaikka jakaa niitä syitä tässä videolla. Ja mä näin, että Lil Simsi oli tehnyt tästä, se on siis englanninkielinen tube, oli tehnyt tästä oman version, ja mä ajattelin tehdä vaan tämmösen, että mä lataan suoraan talon galleriasta ja sitten mä sisustan sen, joten käydään kattoon galleriasta talo, tai okei, se on jo tässä, mutta mä näytän, minkä mä latasin. Mä valitsen nettisisusta hashtagillä täältä tämmösen talon. Meinasin muuten petrauttaa sun talon, mutta se tulee myöhemmin, koska mä haluan tehdä siitä hienon. Ei sillä, että mä en haluaisi tehdä tästä hienoa, mutta siis tää oli tosi kivan näköinen tämmönen pikku talo, ja mä ajattelin valikoida tämän, ja mä vaihdan täältä tapetit ja kaikki, joten mä oon erittäin pahoillani Torni X2. Saa käyttää kaikki lisäreit, joten tästä tulee sitten sen mukainen. Ja tää talo näyttää siis tältä, eli tää on todella söpö tämmönen pieni, ja nyt mä pilaan sen. Oi kauheeta. Mut okei, eli nyt se alkaa. Mä en tiedä, tää on tosi kivan värinen. Tässä on tosi kaikki, niinku, tää on just sen mun tyylinen, mitä mä niinku tykkäisin tehdä. Mä en vaihda tästä nyt näitä ikkunoita tai ovia, että mä annan niiden olla. Ja mä en tiedä näistä ulkokalusteista, ehkä mä nekin jätän. Ja mä nyt teen silleen, että tää voisit leikistellä katos silleen, että mä antaisin tän kämpän jollekin remontoitavaksi ja sit se vaan pilaisi tänne, siitä tulisi ihan hirveän näköinen. Mut nyt pitäis miettiä joku tapetti, mitä mä inhoon. No tää on ainakin aika ruma. Mutta katsotaan. Täällä on aika monta tämmöistä, niinku, mitkä sopii joihinkin tiettyihin teemoihin. Mut sitten, että mitä mä en käyttäisi koskaan talossa. Tavallaan nää on hienoja, mut sit tavallaan taas ei. Tää on kyllä aika kauhea. Mut tääkin sopii sit semmoseen noitataloon. Hyi, tää on ihan hirveä. Hyi kamala. Tää näyttää joltain koululta. Okei, siis mä jotenkin nää värit ei vaan jotenkin natsaa. Tiili ja lasti. Tuommoista sinistä ja sit tuommoista niinku viinin punasta. Mä en hirveästi tykkää sinisestä ja punaisesta yhdessä. Tai sit tää, hyi, että. No, omalla tavallaan silleen aika siisti. Mutta mä en tiedä, haluuks mä laittaa ton näköisen. Teollinen seinä. Mä teen tästä tällaisen. Mä laitan tällaista. Mä en hirveästi koskaan käytä oranssia seinää ulkona. Tää ei nyt oo kaikista kauheimmasta päästä, mutta nämä, tää väriyhdistelmä jotenkin ei sovi. Tossa on tiiltä, seinää ja sit puuta. Näyttää erittäin ällättävältä. Katsotaan, miltä tää talo näyttää. Eli tässä on tämmönen parvi. Tää on ihan sikakivan näköinen. Eli parvi, minne tulee sit luultavasti makuuhuone. Sit meillä on tällainen. Siis tästä tulisi niin söpöä, mä en kestä. Tää on ihanan näköinen tämmönen minikoti, mutta nytten mä pilaan sen. Okei, katsotaan, hyi kamala, mikä lattia tää on? Halloween. Se on ihan tämmönen likanenkin, hyi kamala, pitäisikö laittaa tää? En kyllä yhtään tykkää. Ehkä johonkin siis niinku, no tää on Halloween-lisäristä, niin tää sopii semmoiseen Halloween-huoneeseen tai semmoiseen, mutta ei kyllä tänne. Tääkin on sille ihan ok mummon mökkeihin ja semmosiin. Tää on myös aika ällöttävä. Kumpi on ällättävämpi? Tää musta silleen sopii oikeastaan aika paljon kaikenkaan, niin ehkä laitetaan tämmönen oranssi ällö. Tääkin on ihan ok. Mä veikkaan, että toi oranssi on ehkä niinku mun mielestä rumin. Eli tämmönen mehtäpuulattia, mutta sit toisaalta tää sopii semmoiseen kunnon ehkä maalaismökkiin, mut ei todellakaan tänne taloon, koska tää on tämmönen moderni ja hieno. Sit katsotaan jotain seinää. Pitäisikö täältä ottaa tää tuntuu niin väärältä, laittaa jotain tämmösiä. Tää on hirveä, mä en tykkää tästä yhtään. Pitäisikö laittaa tänne vaikka tämmönen? Hyi, tässä on vielä jotain toisia värejä. Siis tavallaan tämmönen oranssi ja sininen sopii, mut mun mielestä tää näyttää aika ällöttävältä, joten laitetaan tälleen. Pitäisikö nää vielä vaihtaa silleen ruskeaksi nää ikkunat? Mä en varmaan, onks mä koskaan käyttänyt ruskeita ikkunoita tai ovia? Ehkä ovi, mutta ikkunoista en osaa sanoa. Joten mä vaihdan nää kaikki nyt ruskeaksi. Mä nyt maalaan täällä nämä ikkunatkin. Kiva oikeesti se, kuka on tehnyt tän, niin se on silleen, jes mä saan tosi hienon talon, mut niinku. Mut toisaalta, tää voi olla teidän joidenkin mielestä hieno. Ehkä mä nyt vaihdan tän ovenkin, sitten tänne sopii. Okei, toi on aika ällönvärinen. Sitten toi.
mä yritän nyt laittaa oikeesti näitä, niin kun, mistä mä en tykkää. Sitten mennään tänne yläkertaan, täälläkin oli näitä ikkunoita. Itse asiassa nämä ikkunat sopii nytten enemmän tänne ulos, kun nämä tapetit on tämän väriset, mutta no, katsotaan sitten. Tai mä yritän tehdä tän niin niistä tavaroista, mistä mä en tykkää, mutta mä yritän tehdä tästä oikeesti hienon. Eli että mä voin todistaa itselleni, että sä voit tehdä tota, sä voit niin kun vaihdella värejä ja se voi silti näyttää hyvältä. Tää ruskea sävy ei ole hirveän hyvä, mutta se sopii taas toisaalta lattien kanssa, mutta tosta mä en tykkää ollenkaan. Mikä kaide tässä on? Tässä on joku tota, tämmönen kaide, niin vaihdetaan tästäkin tota, vaikka tommonen tumma puu. Tää oikeastaan näyttää ihan okolta, mutta tää lattia jotenkin dominoi tätä aluetta, niin tuntuu jotenkin niin oudolta. Sitten mennään meidän vessaan. Täydelliset seinät, täydellinen maa, mutta ei, netti tulee ja pilaa sen. Pitäisikö tänne laittaa tää? Mutta ei tää siis tavallaan ole niin ällöttävä. Ehkä otetaan joku kaakelilattia. Tommonen Rubikin kuutio. Tai miksi kaakelilattia, mutta sitten täällä on tämmöstä. Tää on itse asiassa semmonen, mitä mä en ole koskaan käyttänyt. Tää on silleen tavallaan jo ihan hieno. Tää on aika ruma, mutta... ehkä mä laitan tän, mikä tässä nyt on. Tää on aika tämmönen tota, outo, mutta sit toisaalta tää saattaa sopia tänne. Pitäisikö meidän laittaa jotkut siniset seinät tai jotain? Tällaiset. Oh my god, joo. Tää on ainakin hirveä. Tää on ihana seinä. Mä rakastan tota ihan sikaa. Mä en ole pitkään aikaa käyttänyt sitä. Okei, tää on hyvä. Tää on erittäin hyvä. Tässä pitää vaihtaa myös tämä. Siis tää näyttää just niinku, en mä tiedä, siis hyi hitsi. Mut ainakin hei, mä rakennan nyt värikkäästi, okei. Sittenhän meidän vessa vaikka ekana. Tohon tulee luultavasti vessanpönttö, joten laitetaan joku vessa, mitä mä en käytä. No tää on aika sellainen niinku, miksi sä haluaisit sun kämppään tämmösen vankilavessan? Tää on oikeesti hyinen häpeä vielä ton nimi, ahaa. Sit katsotaan tota, toi on ihan hirveä. Mä en tiedä. Siis ei näistä mikään muu vessoista, ei oo hirveä. Mä niinku silleen toisaalta tykkään näistä kaikista. Niinku tämä! Tämä! Siis tämä ja nää värit. Toi näyttää, että tossa on joku Illuminati silmä, joka vaan tuijottaa sua sieluun. Okei, toi on hyvä. Sitten tota, no tääkin on oikeesti kiva, mä tykkään tästä. Mut onks täällä mitään silleen niinku rumempaa? Mä veikkaan, et ei. Mut oisko suihkussa? Silleen toisaalta Sims on onnistunut hyvin, että ne ei ole tehnyt mitään todella todella rumaa, mut siis no tämä ulkoilmasta. Mut sit toisaalta toi sopii johonkin niin kuin eri taloon, mut ei tämmöseen todellakaan. Mä laitan sen yhden koodin päälle, että mä voin laittaa ton mihin mä haluun. Tämmönen vihreän värinen suihku. Tällä tyypillä ei oo, kato, oho. Tällä tyypillä ei ollut varaa ostaa suihkuun, niin se on sitten päättänyt laittaa tämmöisen. Laitetaan se sinisenä, niin se vähän niinku... Mä yritän oikeasti tehdä tästä hyvän, että jos noissa on sille ihan ok värit, mutta kuitenkin semmoista, mitä mä en käyttäisi, mä laitan. Eli tollanen. Sitten jotain mattoja. Yäk, tai toikin sopii Halloweenin, mutta nyt ei ole mikään Halloween. Mattoja, mitä mä en käytä. No, tää on oikeastaan ihan hieno matto. Onko täällä mitään rumaa mattoa? Mistä mä en tykkää? No ainakaan tästä, mutta siis tää on kunniamatto, eli toikin on vaan semmonen palkintomatto. Tämä, tää ei oo hirveä, mutta ei todellakaan sovi minnekään vessaan. Mä ärsytän, kun mun pitää koko ajan vaihtaa tota esimerkiksi kolmosen kameraa, mutta koska mä haluan käyttää sitä. Tässä nyt tällainen erittäin kaunis, ei kun hetkonen, täällä on vielä jotain tämmösiä eri juttuja. Tää on nyt saanut tän joltain mummolta tai joltain tämän maton. Ehkä otetaan tää ruskea ällöttävä, koska se, niin kun, se on hyvä. Sitten me tarvitaan meille lavuaari. Eli mikäs lavuaari näistä on hirvein? Tää on itse asiassa hyvä nyt, kun mulla on kaikki lisäosat, niin mä voin täältä katsoa. Silleen näette, että mistä mä en tykkää. Tää on aika... tästä mä en hirveästi... Onks mä käyttänyt tätä koskaan? Tää on silleen hyvä johonkin teollisuuskeittiöihin, mut sit tää on vähän semmonen... Tai tämä. Mun mielestä Lil Simsi käytti myös tätä. Tää on ehkä vähän silleen... Kumpi näistä? Tossa on tää hylly. Mun mielestä sekin sanoi siinä videolla, koska tämähän vie tosi paljon tilaa tonne, ei saa niinku alle mitään. Mitäs värejä tästä on? Vihreä.
perää, joo, hyvin kamala. Okei, nyt meillä on täällä erittäin kaunis vessa. Siis, jos te haluaisitte nähdä, että mä tekisin tästä niinku sen paremman videon, tai siis paremman, että mä laittaisin tähän kaikki hienot kalusteet ja kaikki, se voisi muuten olla aika hauskaa. Et nyt mä teen tämmöisen ruman version tästä, ja sit mä teen nettisivustaa jakson, missä mä teen tosi niinku hienon tällaisen. Tää on aika kauhea. Pitäisikö laittaa vihreä, että se vähän matchaa, tai sitten, no joo, vihreä on ihan hyvä. Tässä on meidän erittäin kaunis vessa. Sitten laitetaan tänne tätä mä en hirveästi koskaan käytä. Tää ei sille ole hirveä, mutta mä laitan tänne tämmösen, koska tää ei sovi tänne ollenkaan. Laitetaan punainen. Mä yritän nyt laittaa kaikki silleen väärin. Laitetaan meidän vessapaperi väärinpäin. Se kuuluu olla toistenpäin. Kertokaa, laitatteko te vessapaperin tolleen vai silleen oikeinpäin tai silleen niin toistenpäin. En mä osaa selittää, mun mielestä kuuluu olla toistenpäin. Sitten, mitäs me halutaan tänne? Täällä on joku tällainen, mutta ei näy silleen niinku, näistä mikään ei ole kauhea. Että no ehkä jotain kasveja. Onko täällä jotain kasveja, mitä mä en koskaan käytä? Kasvit on aina hyviä, joten musta tuntuu, no ehkä tommonen piikkikasvi, mutta sit toisaalta toikin sopii jonnekin. Siis täällä ei oo huonoja kasveja. Eli musta tuntuu, että mä laitan nyt vaan tänne tän, koska tää tyyppi nyt tykkää kaktuksista ja se on päättänyt, että hän haluaa tänne kaktuksen. Onks tää meidän vessa tässä? Hei, vaihdetaan nämä valot, koska nämä valot on tosi hyviä, mitä täällä on. Joten mä nyt ainakin osasta huoneesta vaihan noi, miksi mä nyt tuolta teen jotain. Mä häiritsen, kun nää näyttää näitä uusia tavaroita, pahoittelut. Mä mietin, että pitäisikö mun niinku katsoa nää tässä samalla. Mä oon kattonut ne miljoona kertaa, mutta ne ei niinku koskaan vaan mene pois, mutta joo. Eli lamppu, mistä mä en tykkää, no ainakin tämä. Tää ehkä sopii lastenhuoneeseen, mutta ei tämmöseen. Pitäisikö laittaa tämän? Mä laitan tämän punaiseksi, koska tuolla on punainen tommonen, niin sit vähän niinku mätsää silleen hyvin. Wow. Tässä on meidän erittäin kaunis vessa, niinku joo. Sitten täältä siis tullaan sisään, eli tässä pitäisi olla jotain eteistä tai jotain. Eli katsotaan täältä ihan kaikista kauhein eteisen lipasto, mitä löytyy. Mikä tää on? Hyi! Tätä mä en ole koskaan käyttänyt. Mikä tässä on? Muodin luojan lipasto. Tämä lipasto on täydellinen. Täydellinen. Tää itse sopii tänne näihin väreihin. Tää ei kyllä silleen, ei tää nyt niinku ihan niin kauhea oo, mutta musta tuntuu, että mä en koskaan käyttänyt Joo, sille on ehkä syynsä, miksi mä en oo käyttänyt. Mutta jos mä katson näitä muita, niin ei näistä mikään muu on niinku semmonen niin silmään pistävä. Joten me laitetaan tänne tällainen. Sitten mä haluaisin niitä vaatenaulakkoja ja semmosia, mutta ei ne on niinku niin hirveitä, niin ehkä mä en sit laita niitä. Mutta ehkä mä tarviin tänne kuitenkin vähän rekvisiittaa tai semmoista niinku tilpehööriin. No katsotaan. Olisiko täällä joku seinäpeili, mitä mä en käytä koskaan? Tää on ihan liian ylhäällä. Ei saa edes alaspäin. Ehkä sen takia se voisi just olla hyvä, koska tää niinku kaikki voi olla silleen, että ne ei oo hirveän symmetrisesti. Okei, mä laitan toi silti aika tohon keskelle, mutta laitetaan se tolleen sinisenä. Tää väri on ihan ok. Eli seuraava ruma lamppu. Onks tässä edes valoa? On siinä valo. No tää sopii tänne ehkä. Mikä tää lamppu edes on? Toi näyttää ihan joltain, en mä tiedä, valjailta. En mä tiedä, mitkä on laitettu tonne, eli se on erittäin hyvä. Sitten tää on tosi vaikea muotoinen tää talo, että mä en nyt tiedä, että mitä mä nyt teen. Musta tuntuu, että mä laitan tähän ehkä seinää. Pitäisikö laittaa tänne vähän eri väristä seinää? Jos katsotaan täältä jotain tiiliseinää tai semmoista. Okei, mä laitan tätä. Mä en hirveästi tykkää tästä, mutta tää sopii tähän lattian väriin, joten mun mielestä me voidaan oikeasti saada tästä siis niinku hienon näköinen, vaikka mä käytän täällä kaikkia tämmösiä älyttäviä värejä tämmösiä, mutta laitan toi, sit laitan tohon joku verho, koska siihen voi sopia joku. Ja nyt hei, mä en koskaan löydä sopivia verhoja, niin mä voin ottaa jotkut, mistä mä en todellakaan tykkää. Mitkäköhän nää on? Noin oli siitä uudesta lisäristä, minkä mä hankin. Mitkä verhot on hirveimmät? No ehkä nää, kun tässä on tämmönen jätti. Tommonen musta palkki. Eiks mä nyt saa tohon silleen niinku hyvin, mihin mä haluun. Mä haluun sut siihen. Tohon. Nyt siinä on tämmöset verhot. Tästä löytyy tommonen sininen väri. Se itse asiassa mätsää tohon, mutta ehkä mä laitan jonkun ällöttävämmän. Toi on ehkä ihan ok.
Ja ehkä tää kaappi voi vaihtaa paikkaa. Laitetaan se sittenkin tohon. Sitten laitetaan tohon tollanen peili. Mä itse asiassa keksin, mä laitan tohon toisenkin peilin. Eli mikä toinen peili? No ei peili kaappiin, mutta joku toinen peili. Otetaan tähän vaikka tollanen. Siis tehdään tästä semmonen niin rumaa, että sit toisaalta tää on aika silleen hieno. Eli tohon nyt vaan jotain tämmösiä, mitä mä en koskaan käytä. No joo, ehkä toi on ihan hyvä. Tässä on nyt tämmösiä random peilejä, kun tänne tullaan sisään. Sitten, no näin on rumia, mutta mä nyt laitan näin ihan vaan siis rekvisiitan takia tänne. Mut oliks tässä joku ällöttävä väri? No toi on ihan ok. Sit laitan tää naulakkokin tänne. Tää niinku tuo vähän rekvisiittaa tänne, että tää näyttää semmoselta, että täällä oikeesti asuu joku. Sitten niitä kasveja. Mikä tää on? Tää on niinku maassa ilman mitään ruukkua. Laitetaan tänne tällainen, koska mä en tiedä miksi. Tungetaan se tonne naulakkoon. Wow, täällä on tämmönen erikoinen sisustustyyli, okei. Okay. Jos mä laitan tähän tämmösen ja sitten, no tää on kyllä aika et ei kiitos, mutta mä nyt yritän tunkea tänne mahdollisimman paljon kasveja ja kaikki, että tää näyttää ihan hyvältä. Ei ehkä kurpitsoja. Laitetaan tähän vielä tää. Tää ei edes oo niin paha, mutta se jotenkin sopii tähän. Sit laitetaan tähän matto, eli katsotaan meille joku. Tässä on tää kohti kuuluisuutta matto. Tää silleen sopii johonkin vanhaan taloon, mutta tää tyyppi, ai tässä oli näitä muit sävyjä, mä en oo itseasiassa noit käyttänytkään. Mut sit toisaalta, mä laitan tän tähän. Tää ei oo niin hirveä, mut sit toisaalta on. Mut niinku, tää on oikeesti aika cool tää talo. Jos mä voisin näin sanoa. Mut okei, siinä oli meidän eteinen ja toi lamppu tulee näköjään tuolta. Eli laitetaan se lamppu tohon. Poistetaan vaikka näin ja laitetaan tätä samaa lamppua tänne. Eli wow, siinä on meidän hieno eteinen. Ja sitten mä mietin, että mä voisin ehkä laittaa tämän koko seinän tolla. Sitten laitetaan tähän muuten semmonen tolppa, joka jakaa ton. Eli laitetaan joku kauhea tolppa. Laitetaan vaan joku tollanen. Laitetaan se ehkä ton värisenä. Joo, kaikenlaista täältä löytyykin. Miksi se vaihtanut sitä väriä? Voitko olla ton värinen? Matto tulee vähän tuolta yli, mutta se ei haittaa. Sitten mihin meidän keittiö tulee? Tää on itseasiassa aika hankala, koska pitäisikö meidän tehdä meidän keittiö tänne ylös? Tähän keittiö yläkertaan. Mä en varmaan koskaan tehnyt keittiö yläkertaan, joten mä teen sen ylös ja mä voisin ehkä vähän muokkaa tätä. Tehdään tähän makuuhuone, eli mä laitan tähän nyt seinään. Makuuhuoneesta pääsee sit suoraan tonne vessaan, vai mä ehkä vaihan näiden paikan tälleen, että makkariin tulee enemmän tilaa. Eli tosta mennään. Mua inhottaa, jos ovet on tolleen, tietysti ihan seinässä kiinni, mutta Simsissä niitä ei voi vaihtaa. Ja Jere tulee kotiin. Okei, eli Jere tuli just kotiin, mutta mä sain tehtyä tässä samalla. Mä näytän teille, mitä mä tein. Mä vaihoin täältä vähän näitä värejä. Tosta itse asiassa puuttuu vielä toi oranssi lattia. Mä laitan tänne keltaiset tämmöiset seinät. Nää seinät, siis aidat. Nää oli tässä alun perin, mutta mä vaihoin ne tommoseksi keltaiseksi ällöttäväksi. Vaihoin ton portaan tommoseksi oranssi-siniseksi. Ja perustukset mä vaihoin tommoseksi, mitä mä en koskaan oikeastaan käytä. Että tää näyttää nyt aika ällöttävältä. Ja tosta näköjään ne puuttuu toi seinä. Sitten mennään meidän makuuhuoneeseen. Mä päädyin laittaa tänne sen Halloween-lattia, koska se ei sovi tänne ollenkaan. Ja tämmöistä vihreitä seinää. Tossa oli se värikkäämpi vaihtoehto, mutta mä oon sattu sen silmään, niin mä ajattelin, että mä laitan tämmöisen vihreän. Tääkin sopii lastenhuoneeseen, mutta koska tää on nyt jonkun talo, niin jonkun aikuisen, niin täällä on nyt tollaset ja jotenkin näin yhtään sovi mitenkään yhteen. Sitten on jotain tämmöistä seinää, mä en tiedä mikä tää on, mutta jotain tämmöistä kangaspaneeli. Tää on mykistys. Ja tää on vähän niinku tarkoitettu, että jos sä teet jotain audio juttu tai jotain, niin ettei kaiju tyyliin tai jotain, en mä tiedä. Eli nyt aletaan tekemään tää huone. Vaihdetaan tästä itse asiassa toi lamppu, laitetaan joku vielä kauheampi. Ja oikeesti mä ärsytän, mä katson koko ajan. Mä äsken katsoin noi tavarat joku miljoona kertaa läpi, mutta se näyttää, että ne on silti uusia. Mutta tää on tämmönen joku aika outo lampu, mitä mä en ole varmaan koskaan käyttänyt. Eli siis tästä löytyy näköjään jotain tämmösiäkin. Voitais laittaa tämmönen sininen. Tai itse asiassa aika söpöö. No ehkä mä en laita koska toi sopii lastenhuoneeseen. Mutta tämä on sellainen lamppu, mitä tuskin tuun käyttämään koskaan. Ehkä lastenhuoneessa, mutta tänne huoneeseen se ei sovi. Sitten katsotaan meille joku sänky. Mä en tiedä, mahtuukohan tähän pari sänkyä. Mä ihan testaan. Jos tähän laittaa pari sänkyä. Okei, tää vie siis koko tän
tilan, ellei mä laita sitä tänne. Ei, tänne ei mahu pari sänkyä. Eli meidän pitää laittaa yksin sänky, eli täällä tulee asua vaan joku, jolla on ihan minisänky. Ellei mä sit niinku, tai itse asiassa sopii tohon. Mä en tiedä mahtuuko ne, kun simit mahtuu puolesta neliöstä nykyään, joten katsotaan onko täällä jotain. No tää on ainakin ihan hirveä, mä en tykkää tästä ollenkaan, löytyisikö tästä jotain niinku. Mä en tiedä, mikä näistä voisi sopii vähän tänne huoneeseen kuitenkin. Ehkä tää vähän silleen sopii tänne, mutta mä ajattelin, että mä olisin voinut laittaa siis tän, mikä tässä on, mutta ehkä mä laitan tän. Tää on ihan ok. Ja sit kun tää on vielä kaikille, että tuolla on ikkuna tolleen, niin tää on vaan tunkenut sängyn tohon silleen, ettei tänne tuu yhtään päivävaloa. Mun mielestä on aika kaamee. Sitten, no täällä on joku tämmönen hohtokuutio. Ehkä laitetaan, eikö tätä saa pienennettyä? Okei, no ehkä ei sit laitetakaan sitä. Mikä näistä on hirvein? Mä en tykkää tästä yhtään. Tää on tällainen joku, missä on lasipöytä. Otan tästä vihreä. Koitaan saada nää kuitenkin mätsää keskenään. Ja sitten vois laittaa tohon ehkä Mä en itseasiassa hirveesti tykkää tästäkään, mutta ei tää kyllä niin kauhea oo. Eikä... No en mä tiedä, toi on ehkä vähän... Mä en hirveesti tykkää tästä, joten laitetaan tänne tämmönen. Se sopii tänne nyt niinku... kaikkeen. Mä en hirveesti tykkää, tosta on vähän oudosti kiitos tolleen niinku. Joten se ei sovi tänne, mut laitaan silti. Sit katsotaan, mitä voisin tunkea tänne vielä. Tää on joku ruokamatto. Laitetaan tänne tällainen. Eli toi on niinku ruokamatto, mut se näyttää ihan kuin siihen olisi oksennettu. Joten se sopii tänne täydellisesti. En tuu koskaan käyttämään niinku varmastikaan tämän jälkeen, joten se voi olla siinä. Miesten vartalonhoitoaineita. Noi on aika silleen niinku ihan ok, mut tää väri, mikä tässä on, niin ei sovi yhtään. Mä laitan nää nyt tonne. Laitetaan ne vielä tolleen väärinpäin ja vinoon, niin mua ärsyttää vaan enemmän. No nyt siinä. Mitäköhän muuta. Tää on kans, toi on liha liian iso, niin ei se oikein mahu tänne. Vaikka tommonen joku sulkakynäkin, en tiedä mitä virkaa silloin siinä. Mutta tässä on meidän makuuhuone, tänne ei hirveesti mahu mitään. Ehkä joku peili voisi laittaa tohon. Tää on ainakin aika kauhea. Mä en tiedä mahtuuks ne simit nyt kävelee tänne. Musta tuntuu, että kukaan teistä ei välttämättä halua pelaa täällä talolla, tai en tiedä. Mutta simi ei mahu tosta, mutta jos taas oikea elämä, niin kyllä se just mahut änkee itsestä tuolta välistä. Joten tää on ihan hyvä. Tässä on meidän makuuhuone, joka on ihan hirveä. Sitten tänne tulee jotain olohuonetta. Pitäisikö se, mitenköhän mä saisin nyt tähän jotenkin mahdotettua olkkaria. Laitetaan tähän ehkä joku työpöytä, koska se on tolleen portaiden alla inhottavasti. Että sinne ei mahu, niin laitetaan siihen sellainen. Tai... tää on ihan hirveä. Kuka haluaa käyttää sen koton tämmöistä? Laitetaan se vielä tollaiseksi siniseksi. Sit katsotaan, mikä tuoli on hirvein. Tai tää on hirveä. Tää ei kyllä sovi yhtään tänne. Mutta ei se mätsää tohon pöytään, eli laitetaan tohon tollanen. Sit katsotaan joku hirveä hylly täältä vielä. Tää on semmonen, mitä mä en oo koskaan käyttänyt. Mutta ei tuo oo ehkä niin paha. Katsotaan. No ehkä tää on näistä silleen niin kuin ehkä rumin mun mielestä, joten laitetaan tänne tällainen. Tunketaan se vaikka tohon. Katsotaan siitä vielä joku. No toi on ihan ok. Miten mä saan tänne mahoitettua niin kuin tuolit? Ehkä mä vaan teen tähän jonkun semmoisen tuoli tai tähän. Tää on jotenkin tosi vaikeasti tehtävä talo, koska musta tuntuu, että mä en saa niin kuin näitä mitään tavaroita tänne. Mutta katsotaan, täällä on joku tällainen. Tää ei se ole niin paha. Ehkä mä otan tällaisia nahkatuoleja, koska nää on tosi isoja tämmösiä niinku, että miksi sä haluisit tämmösiä jättituoleja. Tai ehkä jos sulla on joku semmonen pienempi tila, mutta on tosi ahdas, niin tää on halunnut tänne tämmöset ällöttävät nahkatuolit, joten laitetaan ne tänne. Laitetaan tälleen hienosti. Tälle ei vaikka ole sitten telkkaria tai jotain. Sillä on 3 nahkatuolia. Sitten laitetaan siihen, no tää on aika silleen niinku kaame. Laitetaan siihen tollanen. Ehkä pienennän sitä vähän. Siinä on Halloween-matto, koska tää varmaan tykkää Halloweenista tai jotain. Sitten, no tää pöytä on kans aika kaamee. Pienennetään sitä vähän ja laitetaan se vinosti tohon. Wow. Mä en tiedä, nää simit ei kyllä mahu kävelee täällä, mut hyi kamala. Okei. Okay. Laitetaan kasvei. Okei, okay, mä laitan tänne näitä viidakkokasvei. Nää ei oo hirveitä, mut nää ei niinku sovi tämmöseen normiasuntoon mun mielestä. Eli mä tunken niitä tänne, että mä saan tänne vähän niinku jotain kasvei. Tää ei oo hirveesti mä en hirveesti tykkää tästä, joten laitan tää nyt tänne. Tää ei nyt oo kaikista kauhein, mutta laitan se vielä tolleen vinoon, niin järsyttää vaan enemmän. Sitten
sitten... no tää, mutta tää menee yläkertaan. Okei, no tää voi olla tälleen, mutta laitan vielä verhot. Eli mä käytin tuolla noita yhtiä verhoja, mutta tänne voisi sitten ehkä sopii eri. No hirveä. Voisi laittaa tänne tällaiset. Laitan ne vielä tommoseks... Joo, tää. Tavallaan hieno, mutta sitten tavallaan ei. Tää itse sopii vielä, kun täällä on kaksi ikkunaa. Jos mä nyt saisin nää laitettua. Okei, siinä meen erittäin kaunis tällainen. Siis hyi hitsi oikeesti, kattokaa tätä taloa. Okei, sit mennään yläkertaan tekemään meidän keittiö. Ja yläkertaan myös nää seinät. Mä otan ehkä ylös jotkut niin kuin eri seinät. Mä sitä näyttää jotenkin niin hirveältä, että mun tulee ihan niin kuin paha olo tästä. Hämähäkki seinät. Oh my god, okei. Okay. Tää on vähän siis niinku erikoinen, kuka täällä asuu, okei? Okay? Ja tossa on tommonen hieno aita, mut laitetaan siihen seinä. Eli tossa on hieno parvi tehty, mutta tää tyyppi ei halunnut siihen parveen, joten siihen tuli tollanen. Sitten näitä seiniä ehkä jatketaan täällä, ja tota seinää jatketaan tässä. Tai ehkä tää voi jatkuu tänne saakka. Siis mitä, mitä tämä on? Laitetaan tuot alhaalta noin yhdet verhot tänne ylös, ne ehkä sopii tänne myös. Mä en tiedä, oliko ne ikkunat, kai ne oli tolleen. No siinä on nyt erittäin kaunis verho. Sitten tehdään tähän meille keittiö. Katsotaan, mä en tiedä, onko täällä hirveästi mitään tasoja, mitä mä en käyttäis, mutta... tää on oikeastaan ihan hieno, mutta siis ehkä joku tällainen, missä on tommonen väri. Ehkä mä otan tän. Tässä on aika kaameet värit ja en jotenkin yhtään tykkää tästä, mutta nää ehkä sopii tänne taloon, koska tää on nyt tämmönen vähän erikoinen. Eli laitetaan tänne tällaista. Sitten tähän voisi tulla vaikka se ruokapöytä, toi yksi kasvi tulee jo tuolta vähän muuten yli. Eli ruokapöytä tulee tähän, tosta pääsee partsille. Mä en tiedä, teeks, no ehkä mä voin tonne partsillekin laittaa jotain, mut sit laitan tänne hana. Mikä näistä on hirveen, no tämmönen ruskee kupari, mikä ikinä onkaan. Sitten hirveen jääkaappi. Ehkä tää, siis joo. Täällä on näitä tämmösiä kuluneita tavaroita, niin ne on hirveitä. Laitan tänne hedelmäkori, vaikka se ei oo hirveä, okei? Okay? Laitan se silti tänne, koska se pitää olla joka täällä paikassa. Tai itse asiassa siinä toisesta hedelmäkulhosta oli tullut semmonen sininen väri. Hieno hedelmäkulho. Eli jos mä otan tästä tän tän pinkin sävyn, niin se ehkä niinku... Ei se sille oo hirveä, mut okei, se on hyvä. Sit katsotaan tähän yläkaapistot. Eli toi oli toi joku ihan pikataso. Eli varmaan tämä. Hyi kamala, okei, laitan tohon tollanen. Tää jotenkin ei sovi yhtään tänne. Sittenhän vielä tolle, että noi verhot on tossa keskelle, tossa ei oo kaappia. Ja sitten toi kaappi jatkuu myös tähän. Toi on oikeastaan ihan kivan näköinen. Tää ei oo niin paha, mutta ehkä nämä niinku kaikki värit ja tämmöset on sellaisia, että niinku, mitä täällä tapahtuu. Okei, sittenhän meille ruokapöytätila tai tää ruokapöytätila, ruokailuryhmä. Mitäs nämä uudet on? Tää ehkä voisi tykätä Halloweenista. Mä en tiedä, onko täällä yhtään hirveämpää. Okei, toi on aika hirveä. Okei, laitetaan tää. Löytyykö tästä? Tästä löytyy vihreä joulukuusi. Halloween. joo. Tää simma nyt on vähän erilainen, okei. Kaviltuoli. No nää on aika kauheita. Nää sopii johonkin pihakalusteisiin, mut ei tosiaankaan sisälle. Joten laitetaan tänne tällainen. Sitten tunketaan tääkin vaikka tähän johonkin keskelle, että tää on nyt vähän silleen edessä. Tai tälleen. Laitan tuohon nyt kolme ikkunaa, niin kaikki voi ihailla, toi on tolleen oudosti keskellä. Sitten vaihdetaan täältä ylhäältä nämä lamput. Mä en ole ihan varmaan vaihdoinko me joka paikasta noi lamput, mutta mä nyt vaihan täältäkin nää. Sitten katsotaan tämä ehkä. Tästä mä en hirveästi tykkä. Tai sitten tää. No ehkä mä laitan tänne. Sitten otetaan tästä vielä joku tällainen väri. Toi on ihan sika alhaalla, siis ei tommonen, no joo, se jokainen tyyppi lyö tohon pää varmaan. Sit laitetaan vielä joku toinen valo ja laitetaan tällainen, toi on kans aika kaamee. Löytyyks meiltä nyt kaikki, roskakori pitää olla, että täällä voi elää. Joku tommonen leppäkerttu kori, kori siis roski, sit laitetaan tähän taas matto. Laitetaan tänne tää, tää on kohti kuuluista lisäristä joku niinku lastia piilossa matto. Isommasta talosta. Kellari. Joo, siellä on kellari. Ei kannata mennä. Tää ei edes silleen näytä pahalta. Mitä mä tein väärin? Katsotaan, onks kuumaa... Ei ku... Niistä kuumaa keittiökamaa, pikkukotikamaa ja kaikki, niin niissä on niin hyviä tavaroita, niin mikään niistä ei oikein sovi tänne. Laitaan tohon kirjoja keittiöön, koska miksi ei. Tää tyyppi on outo. Laitan tonne Halloween karkkeja.
Sitten siirrytään vaikka tänne terassiin, eli tehdään tähän terassille vielä joku pieni tila tai joku. No tää on aika kaamea, tää sopii ehkä ulkoilmaan, mutta ei niinkun tänne, joten voidaan laittaa tuon toi. Sitten tässä on joku tollanen erittäin hirveän näköinen pöytä. Ehkä toi voi olla vaan tollanen, niinkun todella tylsä parveke, et ei laita tänne melkein mitään ihmeellistä. Laitaan tuohon nyt joku tommonenkin ällättävä kyltti, tai no, joo, mä en tiedä mikä toi on. Laitaan tuon tollanen, ja oisko tää sitten valmis. Katsotaan vielä. Laitan vielä verhoja tähän. Siinä on verhot. Itseasiassa mä laitan nyt tänne offscreenina kaikkea niin kuin hirveetä ja sitten katsotaan tää, että mitä mä sain aikaiseksi, joten palataan kohta. Okei, nyt meidän erittäin kaunis talomme on valmis ja tämä siis näyttää tältä. Mä en tiedä mikä tuolta tulee läpi, mutta eikö niin, se on se sänky. No joo, sänky tulee vähän läpi, mutta antaa tulla. Mä laitan tänne ulos punaisen uima-altaan, koska se on hirveä. Kuka haluaa punaisen uima-altaan? En ainakaan minä. Sitten täällä on tommonen, toi on oikeesti aika söpö, mutta jotenkin toi vaan näytti hauskalta, että laittaa tuon tommoset, koska sillä ei ole varaa semmoseen hienoon grilliin vaan tollaseen. Ja sit lähdetään katsomaan meidän taloa, eli aina meidän etuovi on niinku täällä. Eli etuovesta sisään niin aukeaa, ei kun hetkonen, tää ei ole etuovi, tää on takaovi. Oh, mitä mä muuten... Okei, hei, koska tää on silleen niinku erittäin outo talo, niin mä mä laitoin vahingossa, että noiden etuovesta tullaan suoraan makuuhuoneeseen. Eli tää nyt meni vähän väärin, että täältä niinku pitäisi oikeasti tulla sisälle tähän taloon. Mutta tää on outo talo, okei. Eli tässä voi sit olla tällainen erittäin outo ratkaisu. Eli kun sä tuut sisään, niin sä tuut suoraan tänne meidän erittäin kauniiseen makkariin. Eli tässä on niinku... No, tää näyttää nyt täältä. Voidaan tehdä vaikka silleen, että ei käytä tätä etuovea, vaan tää käyttää näitä takaovea. Eli sen takia tää on niinku päättänyt tehdä tänne tämmösen oman pikkuhuoneen tai jotain. Mutta täältä löytyy tämmönen erittäin jättikokoinen sänky ja jotain lipastoa ja tämmöstä. Ja sit vähän ruokamattoa ja nää seinät on aika... ei sovi tänne. Sitten meillä aukeaa heti tässä meidän olkkari tai tällainen, joka on erittäin ahdas. Siellä on jotain tommosia tauluja tämmösiä. Sitten mennään katsoa tää meidän eteistila tai tää, mistä pääsee sitten takapihalle. Eli täällä on tämmösiä random peilejä, löytyy jotain random kukkaa, jotain mattoa ja tällaista. Tää näyttää tosi oudolta. Täällä pääsee tänne takapihalle, joka me jo katsottiin. Eli erittäin, erittäin kaunis tämä meidän talomme. Sitten tää näyttää tältä. Eli tossa on joku työpiste, tossa on joku random pöytä. Täällä on jotain tommosia sanomalehtiä lattialla. Jättikokainen kasvi. Mä voin vaan kuvitella, kuinka paljon tossa kasvissa on pölyä. Mä laitoin tonne nimittäin niitä lisää. Sitten täältä päästään meidän vessaan, joka on sitten tämmönen vähän erikoinen. Eli tällainen. Tääkin on omalla tavallaan ihan silleen niinku cool ja hieno. Ja silleen, ja oho, toi jäi tonne toi käsipyyhe. Eli tällainen. Sitten kun mennään meidän yläkertaan, niin mä tein tänne siis tällaisen muutoksen. Eli täällä on ihan sikan kasveja. Okei, nämä kasvit on hienoja, mutta ne ei sovi tänne taloon ja niitä on liikaa. Täällä on kunnon tämmönen viidakko puutarha. Ja kuvitelkaa, kuinka paljon noi kerää pölyä. Ja niinku, tää on muutenkin tosi ällöttävä talo. Mutta sitten kun tullaan ylös, niin on meidän tällainen tila. Eli täällä on meidän keittiö. Tää ei nyt ole niin pahan näköinen, mutta nämä on semmosia, niinku, mitä mä en itse luultavasti hirveästi käyttäis. Mutta tällainen. Ja sitten tämä meidän... Mä laitoin tänne siis tämmösiä julisteita, no ei sovi tänne ollenkaan, jotain kasveja, joku vitsin ulkovalo, tommonen, no toi ihan ok, johonkin lastenhuoneeseen, mutta tää on nyt vähän tämmönen erikoinen talo. Ja sit kun mennään tänne, niin täällä on vaan tää meidän terassi, eli tässä on niinku tää meidän talo, eli täältä katsottuna näyttää siis tältä. Tää ei nyt oo niin ruma, mutta jos te haluaisitte nähdä, että mä tekisin tästä sitten speedbuild-versioon, mistä mä tekisin tosi hienon talon, niin teillä olisi ns. Joku talo, mistä voitte verrata, eli joo, me ehkä lopetaan tää video tähän, ja tykätkää videosta, jos tää oli teidän mielestä mielenkiintoinen, jos haluatte nähdä sen, että mä tekisin tästä sen paremman version. Pahoittelut sulle, kenen talo tää on, tästä tuli ihan kauhea. Mut joo, mä näen ensi videossa, toivottavasti piditte videosta, moi moi!